Hello! Jatketaan vähän saunaprojektia tänään. Tai mä oon siellä puuhaillut kaikenlaista pientä, enkä ole jaksanut kaikkea nyt kuvata. Mutta mä näytän teille, että mikä siellä on tällä hetkellä homman nimi ja ehkä jotain pientä kikkailua saatan kuvailla myös. Mutta kyllähän meidän nyt pitää vähän kahvia juua eka. No. Rähinä Reinot tosta jalkaa vielä menoksi. Joo, tohon on ton oven laittanut esimerkiksi ja siihen noi hilppeet ja kilkkeet ympärille. Ja Laitais vähän valoa tänne. Sitten on noita panelointeja vähän jatkanut ja se näyttää nyt niinku tältä ja tossa olisi. Saunan ovi on niinku tommonen lasiovi perussetti ja toi ovi nyt ei tahdo pysyä kiinni, kun se on toi cable välissä. Täällä on aika sotkusta, pitäisi imuroida. Ja. Ikkuna on tossa. Tommonen hieno. Maalailin sitä ja mä näytän kohta ne sisemmät tai itsessään ne ikkunat. Toihan on vaan siis toi karmi, mutta niin ikkunat, niin siellä on semmonen... No, mä selitän teille kohta. Sitten tän rungon mä oon maalannut mustaksi. Siihen on itse asiassa noi lauteet, niin mä oon ylälauteet kertaalleen käsitellyt jo öljyllä ja niitä varmaan käsittelen tänään myös vähän lisää. Pääsee sitten asentoon ne. Mä varmaan kiinnitän ne vaan silleen, että toho esiporaan reijä ja sitten tommotteella 120 ruuvilla niin tuikkaan ne sieltä pohjasta kiinni eestä ja takaa. Siinä on vähän laudetta. Näitä on käsitellyt jo kertaalleen. Mutta siis se mikä mua tässä vähän ottaa päähän, niin noi. Tää jää siis niinku, tää katsoo niin sanotusti ulkopuolelle saunasta. Elikkä tonne jää niinku ton lasin ja karmin väliin tonne vaaleeta puuta. Mä koitin niinku saada tonne upotettua tai tungettua maaliin, mutta eihän se on niin tiiviisti lasia vasten, ettei se oikein sinne mene. Niin vähän ilkeen näköiseksi jää, mutta se on nyt semmoista ja sen kanssa pitää sitten elää. Nyt videon päähenkilö asentaa ikkunan. Katsokaa. Se nyt näyttää ulospäin ja sit siihen tulee vielä toi tippapelti ja smyykit tohon ympärille. Täytyy ampuu loput naulat tohon julkkariin kiinni, kun loppuu pian kelit, että voi maalata, niin täytyis maaliin saada tää. Varmaan mustaksi tulee tää, niin Mulla on runkonauloja vaan nyt tässä, niin niillä nyt sitten poukutellaan menemään. Ne on vähän turhan pitkiä ja paksuja tähän hommaan, mutta se on semmoista. Jes, elikkä mä kävin nyt hakemaan vähän maalia. Mustalla tulee tosiaan. Sitten olisi tarkoitus katsoa vaan mitä tänään saa aikaiseksi ja mä saan onneksi vähän apukäsiä tohon ilmeisestikin, niin vauhti kiihtyy niin sanotusti.
No niin, siinä olisi koko tönö kertaalleen maalattu läpeensä. Ihan siisti tää musta väri ainakin omasta mielestä. Ja aika hyvin peitti jo ekalla kierroksella. Rupesin noita lauteita nyt kiinnittelee ja se miten mä sen toteutan, niin tosta 6 millin poranterällä eka reijät noin läpiensä. Sitten mulla on tossa 6x120 rosteriruuvit. Niillä sitten tuolta pohjasta lyö kiinni, niin se aika kivasti ottaa hyvin kiinni tohon lauteeseen. Ja hyvin tuntus pysyvän kyllä kiinni silleen, että toimii. Ja sitten mulla on tämmönen 6 millin vanerin pala, niin sillä saa sitten noin raot katottua. Mä saan silleen sopivasti mitoitettua, että nää on 120 leveitä. Saa aika hyvin silleen, että kaikki menee niinku kokonaisena tähän. Lauteet on nyt kaikki laitettu kiinni. Siinä on nyt vähän sähkökalustetta, pistorasia, kytkintäpolttimoa ja sen semmoista, niin mä rupeen kalusteleen tätä mökkiä ja juu. Jees, nyt olisi sähköt viritelty mökkiin ja voidaan käydä niitä vähän läpi tässä. Eli Airamin sundit, tommoset ainoastaan alaspäin näyttävät lamput tuli. Ja täällä takana on nytten, siinä on tommonen boksi ja sitten tosta saa sähköt siihen liitettyä. Ja sitten sisällä niin toisesta menee pukuhuoneen tilan valot ja lauteiden valot ja toisesta ulkovalot syttyy ja sammuu. Ja sitten siellä on kaksiosainen läpällinen pistorasia kans lattian rajas. Tänään voisi olla ohjelmassa asentaa palopellit tohon kiukaalle. Tulivat rakennusvalvonnasta sanomaan, että väärän värinen tää sauna, mutta kyllä mä sitten loppujen lopuksi sain pitää pääni. Siinä olisi palapelin palaset ja tässä olisi sitten ilmeisesti jotain käyttöohjeita. Periaatteessa haluaisin laittaa vaan nää 2 seinää. Ja sitten tosta noin taittaisin tai leikkaisin pois. Mä en tiedä toimiiks tää silleen kovin hyvin, koska missään ohjeissa ei niin kuin oo semmoista malliesimerkkiä, että ne olisi niin kuin vaan nää 2. Vaan ne on joko noin 2 tai sit kaikki tai sit sivuille 1. Mutta koska mulla lauteisiin on sen verran
etäisyyttä, että ei olisi pakko laittaa tätä peltiä, niin en mä sitä mielellään laittaa. Katsotaan kuin sen sais kiinni siinä. Juu, eli siellä on sitten kahdenlaisia näitä. Toisissa on 2 noit viiltoi tai lovia siis. Noissa ei ole 1. Ja. Sitten se tulee tänne alas vaan. Nostetaan tohon ja naps. Siellä on nyt pelti höpötillään, mutta täytyy hakea vähän jotain valoa, että mä näen jotain. No niin, otetaan uusi yritys. Joo, mä oon tosiaan purkanut täältä nää ylemmäs pois. Nää pellit kannattaa laittaa kiukaaseen kiinni ennen kuin asennatte sen itse kiukaan. Näitä ei ollut kaupassa varastossa silloin kun mä halusin tän kiukaan laittaa, niin mä tein nyt näin päin. Täytyy vaan vähän soveltaa, niin aina täytyy vähän soveltaa. Mitäs mä pidän tota ylhäällä? Yes! Eiku. Vai onko sittenkään jo? En tiedä. Onpahan peijaiset. En tiedä. Pirun jäykkä. Joo, ei tätä... Älkää, jos teette saunaa, niin älkää laittako näitä peltejä. Pääsette paljon helpommalta. Mutta keksikää sitten rakennusvalvontaa joku hyvä selitys. Joo, sitten vaan lenkillä käyviä kiristää noin, mutta siis otetaan toi nyt tuolta. Lekkosluut. Juu, niin. Tosiaan se on nyt tuolta alhaalta. Katsotaan, saaks mä... Tuolla näkyy. Ei kyllä näy yhtään mitään, mutta no, se on tuolta yhdellä koukulla kiinni. Tästä yhdellä koukulla. Tuolta ja sitten tuolta alhaalta ja tosta. Täytyy tota kiuasta kääntää vielä vähän takaisin suoraan. Mut joo, jos laitatte pellit vasta kiukaan asennuksen jälkeen, kun sulla menee piippu jo, niin laittakaa eka vaan noi alaklemmit kiinni ja sitten tolleen jälkikäteen noin. Muuten siitä ei tule yhtään mitään, koska sun pitäisi päästä kallistaan tota kiuasta. Tuli muuten pellin mukana vielä joku harvian tommonen tarra. En tiedä, pitäisikö se leimata johonkin vielä. Tämä projekti aika lailla taputeltu. Katsotaan, jos näkyis noi himmennykset silleen siististi. Joo. Se oli semmonen projekti tällä kertaa ja tossa on itse asiassa suunnittelupöydällä jo uusi projekti. Vähän tota saunaa isompi. Katsotaan kuinka sen kanssa käy. Mutta siitä sitten varmaan tulisi kontsaa taas lisää. Ei mitään, kiitos että katsoit videon. Nähdään seuraavassa videossa. Moro!